Joo, tässä taas. Tässä oli aika mielenkiintoinen uutinen. Nytten keskustan kansanedustaja Mikko Kärnä sanoo harkitsevansa lakialoitetta, jolla kriminalisoitaisiin kansalliselle turvallisuudelle ja kansanterveydelle haitallisen disinformaation levittäminen. Että tämä rokotevastaisuus, varsinkin koronaviruksesta, ja on vähän ikävää, että hän on huolissaan sosiaalisen median keskusteluilmapiirissä, kun monet vaikuttajat on ilmaisseet suhtautuvansa koronarokotteeseen vähän negatiivisesti ja kehottavat seuraajia olemaan ottamatta rokotetta sinänsä. Että tämä on salaliittoteoria ja muuta, että tämä on edes vastuutonta ja muuta, ja valtion pitäisi nyt ehdottomasti puuttua tällaiseen. Tässä vaiheessa mä annan hieman löysää sinänsä tälle edustajalle, koska hän ajattelee, että niin, tämä on vakava tilanne ja onhan tämä. Ja sitten ehdottelee tällaista. Mutta mä suhtaudun vähän epäluulla tässä vaiheessa, kun että valtio päättää, että mitä tietoa saa jakaa, niin kuin varsinkin koronaviruksesta. Eikö tässä viime vuonna ollut juttua siitä, että oliko se ihan WHO:kin sanonut, että ei, Kiinan koronavirus on vakava, ei se edes leviä ilmassa tai muuta vastaavaa. Levittiköhän WHO disinformaatiota? Saatto vähän levittää. Puhumattakaan Terveyden ja hyvinvointilaitoksemme tekosista Suomessa, eikö sekin sanonut vähän, että ei tämä ole nyt kovin niin vakavaa tai muuta vastaavaa. Ja sitten tämä poliittisten puolueiden maskijutut ja muuta vastaavaa. Ja luuleeko sitten edustaja, että kun tällaiset laitetaan, että nämä isot tapit ja isot yritykset, valtiolliset vastuutekijät, niin kuin maailmalla isot niin kuin tekijät joutuisi mukaan tästä disinformaatiosta vastuuseen? Ei tietenkään. Ainoa, jolla tällä on niin kuin tehty, että pikkutyypit joutuu vastuuseen. Tietenkin tässä on rokotevastaisuudessa vähän ihmetyttää minuakin tietyt asiat, että niin kuin, vähän niin kuin litteän maan kannattajat ja muuta vastaavaa. Mutta menettikö ne silti sananvapauden oikeuttaa? Ei minusta. Netissä ihmiset voi sanoa kaikenlaista helvetin hölmöä, helvetin tyhmää. Kato, olen minäkin täällä äänessä. Mutta, ja se on niiden oikeus. Tietysti mä suhtaudun vähän epäluulolla ihmisiä, jotka alkaa niin kuin oikeasti levitellä vähän kyseenalaista, mutta se on oikeus. Ihmisellä on oikeus uskoa kaikenlaista helvetin hölmöä. Niin kuin se, että alkoholin juominen on itse asiassa kannattavaa, samoin tupakointi ja kaikki muut vastaava. Kyllä ne ihmiset löytää itselleen perustelun kieltäytyä tai levittää jotain tai uskoa johonkin disinformaatioon, koska ne haluaa tehdä sen. Vaikka kuinka yrittäisit saarnata ihmisille, että näin ei pitäisi tehdä, niin silti ne tekee niin. Niin kuin sanoin, kato, vaikka kuinka paljon ihmisiä polttaa, juo tai syö vähän liikaa, vaikka kaikki tietää, että se on vähän vaarallista. Ja valtio on yrittänyt vuosikymmeniä estää niin kuin alkoholimainontaa ja muuta vastaavaa. Ja onko se vähentänyt Suomessa niin kuin alkoholin käyttöä tai muuta vastaavaa? No, en nyt tiedä, että kovinkaan melkoisesti. Mutta kai tässä on niin kuin poliittisilta päättäjiltä niin kuin tällainen yritys sinänsä saada, että hei, halutaan tätä kuria ja muuta. Ja niin kuin sanoin, hyvä tarkoitus voi olla. Mutta sä haluat sitten laittaa, että tavallisten ihmisten disinformaation levittäminen on niin kuin täysin mahdotonta. Ja kuka päättää, mikä on väärää ja mikä on oikeaa tietoa? Kun WHOkin ja THLkin on erehtynyt. Mä oletan, että ne erehtyy, ettei suoraan valehdellut. Tosin en nyt menisi enää siitäkään sitten niin sanomaan. Eikö pääministerikin vähän valehdellut maskijutusta ja muusta vastaavista? Ja niin kuin sanoin, ei ne joudu vastuuseen. Ne on ne tavalliset ihmiset, jotka joutuu vastuuteen. Pitää hyväksyä sananvapaus hyvässä, pahassa ja rumassa. Ja onhan se paskamaista, että jotkut ei usko joitain asioita, niin kuin liittää maan kannattajia, mutta sillä on oikeus sinänsä. Ja tämä on sinänsä hieman vaarallista. Mutta menettikö ne sananvapautta ja oikeutta? Ei minusta. Kärnä, no, teki tällaisen ehdotuksen, kai se harkitsee lakialoitetta. Luultavasti se unohdetaan tässä vaiheessa. Ehkä hän yrittää kalastella äänestäjiä tai muita. Ja voihan oikeasti olla huolissaan tästä tilanteesta. En tiedä, en osaa lukea ajatuksia. Mutta mä olen enemmänkin huolissani siitä, jos hän yrittää tällaista lakialoitetta laittaa eteenpäin ja se saa kannatusta. Silloin aletaan mennä sananvapauden tielle. Ja kaikilla on sellainen. Meillä on oikeus uskoa ihan mihin tahansa helvetin hoopoihin asioihin. Ja levittää niitä, jos halutaan. Kysymys on vaan siitä, loukataanko ketään sinänsä ja muuta. Ja, mutta se on asia, jota yhteiskunta joutuu ratkaisemaan ja ihmiset siinä, jotka elää. Tässä kaikki. Jatkoja.